miljoonaa, nouse jalka. Hiki, sun parhaat personal trainerit. Kuuma, Manginen, ota mentaaliset, ota fysikaaliset. Et sä pysty käsittämään mitä teet Antille. Mut mä pistän sut treenata, yritän ees. Tää rytmi saa sen hyvä tuntumaan. Lähin kontaktiin, nyt ota tuntumaan. Liike energiaa sut täytten pumpata. On fani katsomona, niin jaksa jumpata. Ja vedän kyllä treenit tarpeet. Hiki pintaan,